Siirrytään noin 2000 vuotta taaksepäin ajassa ja katsotaan mitä tapahtuu. Katsomassa. Jeesus on minun poikani. Ilman muuta minä olin katsomassa. Ihmeellisiä tapahtui. Ihmeellisiä. Ihmeiden ihmeellisiä. Näetkö se, kun se, kaikki ihmiset sai siellä tarpeeksi syötävää? 2 kalasta ja 5 leivästä kaikki 1000 ihmiset söi. Uskomatonta. Totta kai minä näin ja minä tulin niin siunatuksi. Ja minä tulin niin siunatuksi, kun minä olen hänen äitinsä. Mutta voisitko Maria kertoa meille yhden asian, kun me ollaan seurattu Jeesusta ja me ollaan nähty kaikkia näitä, mutta että miten kaikki tämä sai alkuunsa? Mistä tämä kaikki lähti? Siellä on kauan sitten me joudumme lähtemään Betlehemiin ja siellä oli paljon kansaa, siellä oli isoa ja pientä ja kaikki majatalot oli täynnä ja meidän piti mennä sitten talliin, mutta tämä on niin pitkä tarina.
Voisitteko lähteä tuonne minun kanssa? Mä voin keittää teille teetä ja me jatketaan. Ja mä kerron kaikki, mitä siellä on. Ilman muuta, ilman muuta. Kaikki paikat olivat täynnä, joten ei ollut tilaa majatalossa. Heidän oli asetuttava tautiin. Yöllä Maria synnytti pojan, joka kapaloitiin ja pantiin syöttökaukaloon seinään. Paimenia vartioimassa yöllä laumaansa. Sulla on mahdottoman kirkas tähtitaivas. Mulla on jotenkin sellainen tunne, että tänä yönä tapahtuu jotakin todella ihmeellistä. Paimenten eteen ilmestyi Herran enkeli, ja Herran kirkkaus loisti heidän ympärillään, ja paimenet pelästyivät suuresti. Älkää pelätkö, minä ilmoitan teille suuren ilon. Tätäkö se mun uneni tiesi? Nyt nopeasti katsomaan tuota lasta. Enkelithän antoivat osoitteen. Lapsi makaa seimessä. Tallista häntä on etsittävä. Suloinen lapsi. Tehnyt ihmeellisiä ihmeitä ja hän on ollut siunauksena
minulle ja monelle meidän perhekunnastamme. Ja minä niin iloitsen siitä, että hän on tullut maailman valkeudeksi. Hän on tullut ihmisiä auttamaan ja antamaan syntejä ihmisille anteeksi. Maria! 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 Oletko kuullut? Mitä? Jeesus on viety! Ei! Jeesus on vangittu! Mihin hänet on viety? Juudas, kavalta! Ei! Sotilaan tuli! Me ei pitää mennä! Me pitää mennä katoa, mihin hänet viety! Viekää minut hänelle! Mennään katsomaan! Tänne päin, tulkaa! Sinä olet minulle rakas, olen tähtesi kärsinyt.